Lääkärille kesää, kuutaset ystävät, toverit, soittokoverit tähän arkeen. Rakkaudesta säveliä. Se hevonikin potkii tässä arjessa. Hellittää lämpöä tähän arkeen. Taika sydämen kautta, vatsan kautta ja rakkaat soittokoverit tästä sävelettä. Näytetään kesähetkistä, grillata ja rakkaudesta ruokaa. On hetki ystävien, on hetki rakkaiden. On ihana syödä ihanaa ruokaa. Ihanaa kelli kautta, voitto kaverit. Ja muille ystäväpiirille. Mä kuulla kentillä, kun tästä selvitään jokainen. Kävyttää lämpöä tarkkeen. Kriitakaan. Hyvää lämpökesää.